Hyvää iltaa. Olemme saapuneet tänne tamperilaiseen ravintolaan tuossa Plevnasta tullessamme. Eli katsoimme juuri elokuvan No Time to Die. Uusi Bondi-elokuva. Täällä oli Apassi ja sitten oli Catsmats ja sitten oli äite. Tietysti kalta. Kyseisen leffanhän ohjaisi Cary Fukunaga. Eikö Fukunaga? Niin, mitäs muuta se on tehnyt? Se on muun muassa True Detectiven ekakauden ohjannut ja kyllä jumalauta oli hieno elokuva. Mun mielestä toiseksi paras Daniel Craig Bondi, ainoastaan Casino Royale oli parempi. Okay. Sillä että alustavasti lähdetään siitä liikkeelle ja aletaan sitten pikkuhiljaa purkaa tätä keskustelua. Gadsmas. Joo, mä olin kyllä myös positiivisesti yllättynyt sillä tavalla, että no, toki voi aina odottaa niin kuin laadukasta toimintaa. Tuu vähän lähemmän, että sä näytät muuten tuolta Blofeldilta. Se on aina varma. Mulla on kissa täällä sylissäkin. Se on aina varma. Niin, siis joo. Tykkäsin elokuvasta, se oli hyvä. Mä sitä ehkä pikkusen lyhentäisin, mutta oikein näyttävää toimintaa ja hyvää näyttelyä, hyviä hahmoja. Mm, ja ihan selkeä ja kiva juonikin. Niin kuin. Mitäs äite? No onks mä nyt ainoa sit, joka vähän odotin enemmän. Että mä vähän jännitin eläkeläistoimintaa, hänhän oli jäänyt eläkkeelle. Joo, ja vähän lähikuvat paljasti, oli vähän huonot hampaat ja oli huono iho ja kaikki. Mutta, ja sitten liikaa tämmöstä, niinku, tämmöstä romantiikkaakin siinä oli, että mä en niinku tykännyt. Enemmän olisi pitänyt olla iltapukuja siinä, niin kuin on Bondissa totuttu näkemään, mutta hienosti ajettiin autolla, ammuttiin ja minusta oli kivaa, kun auto ei mennytkään rikki, vaikka ammuttiin. Se oli hieno kohta. Eikö siinä mennyt monta autoa rikki? Joo, mutta kato kun niitä ammuttiin. Tai siis... Bondin auto ei mennyt. Bondin auto ei mennyt. Muutenkohan muuten Aston Martin ja sillä on muuten on jemmassa. Se aina hakee uuden jos. Se ei varmaan mitään muuta palkallaan tee, kun nostaa aina uuden Aston Martin. Ja säilyttää niitä eri jemmoissa niin kuin ympäri Lontoota varmaankin. Joo, mutta että kyllä ihan viihdyttävä oli kyllä. Ensinnäkin pahis, Rami Malek. Viisi tähteä pelkästään siitä. Mistä se on tuttu? No muun muassa Band of Brothersissa ja sitten se tietysti sai Oscarin tuossa toissa vuonna Freddie Mercuryn Elämänkerrassa, eli se Bohemian Rhapsodyssa hän näytteli Freddie. Kyllä, hienosti näytti. Ja omasta mielestä semmoinen tosi ajattoman oloinen Bondi. Että siis niinku, se ei ollut liian ylinäytellyt, vaan se oli tommonen tosi hillitty. Ja sitten myöskin omasta mielestäni tämä oli varmaan toisiksi henkilökohtaisin Bond-elokuva Lupa tappaa jälkeen. Eli siis tässä käytiin vähän niin kuin henkilökohtaista niin kuin vendettaa, lähdettiin niin kuin toimittamaan tässä. Mutta siis niin kuin nämä Daniel Craigin Bondithan on kaikki ollut vähän semmoisia, tämmöinen niin jatkuva juoni ja semmoisia henkilökohtaisia. Versus se, että niin kuin tämä meni omalle tasolle henkilökohtaisuudessa. Aikaisemminhan ne on ollut vähän semmoisia, että yksi pahis per yksi jakso, ja sitten siinä ei juuri viitata niin kuin ikinä. Mutta tässä selvästi on tämmönen linja otettu, mistä mä en varmaan en ole kauhean fani tälle, mutta niin kun hienosti tää päätti kuitenkin tän viiden elokuvan sarjan nyt sitten. Ja tätähän odotettiin mitä puolitoista vuotta sitten koronan takia. Erittäin ajankohtainen tässä leffa. Tässä siis todella hienosti, todella ajankohtainen. Ei aleta paljastaa sen kummemmin mitään. Sanotaan. Nyt tulee juotava tuohon. Joo. Isot aurat. Kiitos. Eikö sun pitänyt puolikas ohraa? Ei haittaa mitään. Puoli litra. Tehtää puoli litra. Tehtää puolikas ohraa. No niin, otetaan sitten. Bondin malja. Tätä ensimmäinen puolikas periaatteessa keskitytään tuohon Spectren touhuun, mikä jäi niinku edellisessä elokuvassa niinku kesken. Ja sitten seuraava puolikas sitten keskitytään siihen Lucifer Safinin äijän touhuihin, sitten, joka sitten oli juoninut sen Spectre-kuvionkin siinä samassa. Mun mielestä tämä oli hyvä. Oli tosi helppo seurata. Missään vaiheessa ei tullut semmoista oloa, että sä olisit joutunut miettimään liikaa tai mitään. Eikä myöskään tullut semmoista oloa, että sulle selitettäisiin asioita kuin lapselle. Ei, mä kiinnitin samaa huomioon, että oli helppo juoni siinä mielessä, että oli helppo seurata, että kuka on pahis ja kuka on hyvis. Mitä onko sä, no kysytään nyt äiteltä ensin, ootko sä kattonut sen edellisen Bond-elokuvan koska viimeksi? Ootko sä ikinä nähnyt sitä?
Mä en kattellut kaikkia, mutta en mä muista niitä, koska ne on vähän samanlaisia. Niin tässä viitattiin tosi paljon siihen, että mähän just kattelin nää uudestaan. No mutta kyllähän siinä nyt juonessa pysyy. Pysy, mutta niin esimerkiksi tämä äijä, ketä oli siellä vankilassa. Niin juu, se oli, juu, ja se oli tota, no, niin siinä kunnioittamat paskiaset. Joo, siis joo kyllä, vuotta. Sehän on hyvä näyttelijä. En mä on se sinä Young Unchanges. Mä käännen pitkään aikaan on kattonut niin kuin sitä spektriä. Yksi semmoinen huomio. Sitten huomasitte se, että nyt oli näitä värillisiäkin Bondissa, joka on mun mielestä kans aika erikoista. Että niin, että siinä on vähän tämmöistä niin tullut erilaisuutta. Niin, siis ne joo, ensimmäiset ponnit, kun mä nuorena kävin 64 katsomassa, niin niissähän ei ollut siis kyllä muuta kuin valkoihoisia, että tota, millään on mikään rasisti on, mutta huomioin sen, että mutta tästähän puhuttiin etukäteen tosi paljon, niin peloteltiin, joo. Että, tota, niin. Joo, että tässä nyt tulee paitsi, että Bondi on nainen, 007 on nainen, mutta hän on musta nainen, mutta siis ei, toi ihan roskapuhetta tommonen, että se olisi jotenkin haitannut ei tätä. Ei todella haitannut. Se näytteli hyvin, se sopi tosi niin, hyvin siihen. Niin. Mutta siis Bondi oli liian vanha, sen minä sanoin. Sehän on 15 vuotta sitten aloittanut no, uransa. No oli vanhemman näköinen. Mä muistin sen, että Bondi ei pannut kaikkea liikkuvaa tässä. Se no, oikeasti, ei, että niitä Bond, tässä oli kauniita naisia, eikä Bondi mutta aina vähän vihjailtiin, että alkaako hän tässä näin niin touhut, mutta ei, missään vaiheessa ei mennyt sitten touhut. Niin ei muuten pane tuota Quantum of Solacessakaan. Onko noin? Näin on. Minä katsoin ja minä panin merkille tämän asian. Aika hyvä. Joo, ja niin, että täytyy sanoa, että vuosien varrella on niin kuin ja se uusi tekniikka ajat on tullut. Muuttuu. Ajat muuttuu joo. Valitettavasti. Yllättävän ajankohtainen. Ottaa huomioon tosiaan, joo, että kyllä, puolitoista vuotta sitten se piti tulla ja kuitenkin 2 vuotta sitä aikaisemmin alettiin jo kuvaamaan. Ja tämä oli oikeasti viitattiin tosi paljon tähän touhuun, mitä tällä hetkellä tämä covid-homma, koronahomma on niin kuin päällä. Niin no, sitten Bondissa on kyllä kiva se, että siellä ei ole koskaan niin kuin säästetty missään näissä härveleissä. Siellä menee kaikki joo. Maalla ja merellä. Että se on kyllä sillain kyllä näyttävää. Joo, se yksi kuolema on varmaan yksi parhaita Bond-kuolemia tulee hetkeen. Niin. Kun sillä jättällä on se rautasilmät, niin se veti sillä magneetilla, niin se mäsäytti sen, niin kuin, mäsäytti sen paskaksen pään. Niin kuin, se oli oikeasti niin, hauska. Niin, huomasi, että puolet yleisöstä oli useita kohtauksia tuli, missä niin kuin yleisö selvästi niin kuin nauroi. Siinä oli huumoria. Tosi paljon siinä oli huumoria. Hei, hyviä vitsejä. Toi piti sanoa, että se selvästi erotuksena ainakin 2 viimeiseen Bondiin. Niin tässä oli tuotu huumoria takaisin kyllä. Niin, ja niin. Se oli mun mielestä todella iso piristysruiska on. Siihen. Ja hyvää huumoria. Ei ollut mitään paskaa. Hyvää huumoria, siis semmoista niin kuin, ei mitään hähähä, vaan niin kuin siis siihen tilanteeseen sopivaa. Joo. Niin. Kyllä. Se oli kyllä hauska, kun me Villen kanssa pohdittiin varmaan moneenkin kertaan. Me katsottiin sitä alkukohtaista, että se oli se mökki siinä ja ne maisemat ja tällainen. Vittu, onko toi Suomessa? Niin, se näytti. Sehän oli Norjassa. Joo, se oli niin lähellä. Joo, mä olin ensin vähän. Mä ajattelin, että kuikka vetää vielä. Semmoista, ei vittu, nyt ollaan Suomessa. Ihan juhannuksena vielä kuvattu. Mä olin ensin vähän. Siitä oli jossain lehdessä, että se on Norjassa on filmattu. Joo, ensin oli vähän hämillään, kun mä ajattelin ensin, että hei, nyt ollaan kyllä Pohjoismaissa. Ja sitten alkoi puhua ranskaa. Ei, missä päin tässä nyt ollaan? Mäkin luulin, että se oli siivousmainos ensin. Mä en tiennyt millään, että se elokuva oli alkanut. Se alkoi niin. Niin. Mutta joo, siis jos puhutaan niinku yleisesti, okei, nämä on ollut nyt aika henkilökohtaisia bondeja nämä viimeiset, niinku Bondin oma juttu, niin olisi kyllä piristävää, kun seuraava Bondi olisi sellainen, missä niinku uusi Bondi, sitten siinä on joku tosi megalomaanikko pahis, joka niinku oikeasti haluaa tuhota koko maailma jollain ihan älyttömällä jutulla, ja sitten Bondi niinku jatkaa siis, sitä. Tuntuu, että katsotaan nämä se vanha liikameininki taas. Nämä kaikki Daniel Craigin Bondit on vähän niinku koskenut Bondia henkilökohtaisesti. Niin, niin se on ollut sen tarina, mutta niinku ennen se oli niin, että vittu joku soittaa Bondille, saatana, tässä on sulle tehtävä, siellä on semmoinen hullu, me tutkii, okei, mä olen tappas. Niin. Se on niinku siinä se lähtökohta, eikä niinku se, että okei, tää on sun veljen, siskon, kaverin, kaiman, kissahoitaja. Joku niinku tämmönen. Niin. Niin. Ja ennen tota Bondi, kun se lähti vaikka se tuli sukeltamasta tai jostain, niin se otti sen puku päälle siinä. Se oli niinku jotenkin, tässä ei ollut oikein. Ei ollut niinku. Mut joo, ihan oikeassa olit niin iso kangas, niin. Että tosi paljon lähikuvia Daniel Craigista, niin onhan sillä huono iho. Kyllä on aurinko Bondi ottanut ihan liikaa. Se on ihosyöpä ihan pian. Ja ei ole kasvohoidossakaan. Ei ole. Ihmettelin kyllä. Niin, se sai 50 yli. On se varmaan lähemmin. Joo, ja sitten se
kroppa hyvässä kunnossa. On joo. Ei sitä kun otti tossa, niin kyllä siinä niin näki, että kaveri on... Oliko se roppa vai? Oliko käytetty? Kipurahat oli ainakin ihan kivat, 50 miljoonaa, mitä miehelle maksettiin tästä elokuvasta. Että se on varmaan eniten, mitä on mies näyttänyt. Se on melkein yhtä paljon, mitä sulle maksettiin tuosta juhlajätkistä. Kyllä. Mutta entäs tähtiä sitten, jos haluaa antaa? Mä voisin antaa, niin mä sanon ihan helposti, että 4 tähtää. Oli todella piristävä elokuva. Ja... No kun voi sanoa, että tänä vuonna on käynyt vain 2 kertaa elokuvissa, niin voi sanoa, että on paras elokuva, mitä mä oon tänä vuonna nähnyt elokuvissa. Right. Tämä oli 3. leffa, minkä mä oon nyt käynyt katsoa, ja kyllä tämä niistä on paras, selvästi. Kyllä mäkin annan nyt ekalla katsomisella 4, ja saa nähdä, siis seuraava katsominen, se saattaa laskea sitä, taikka se voi vähän nostaa sitä, mutta... Joo, siis 4 tähteen laadukkuudesta ja tämmöisestä perinteisestä elokuvasta, mutta pidin kyllä Dyyni-elokuvasta sitten enemmän. Okei, se oli sun enemmän se oli niin kuin, joo, tässä oli vähän niin kuin sitä, se oli jotain ihan uutta, tässä oli niin kuin sitä vanhaa. No mutta tämähän on tietysti, Bondihan nyt on aina Bondi, 25. elokuva, mikä on... No kyllä mä 4 tähteä on kyllä ihan viihdyttävä elokuva ja justiin nämä Bondit, se on se, että tarvitsee ajatella mitään, vaan katselee. Kyllähän ne on kyllä hienoja. Aina jotain erikoista on aina löytyy. Eräänlainen tyhjyyhän vähän siitä. Kyllähän haikee fiilikset. No, mutta sen enempää spoilaamatta. Mutta lopputeksti ja lopuksi luki James Bond will return. No, otetaan sen kunniaksi. Sille Bondin paluulle. Kiitos teille, että tulitte katsomaan meidän kanssa. No Ville nyt pyytää mun sanon, että katsokaa tätä kanavaa ja tilakkaa tätä ja katsellaan elokuvia. Entäs Matrixissa? No sitä odotellaan oikein kauhean kovasti Keanu Reeves. Tilaa muuten Matinkin kanava, se pyysi sanoa, ja sitten Apassilla on asiaa aina taas jonkinlaista. Tämä tulee niin paljon mainoksia, niin Luumuartti-kanava, joo. Niin, ja onko niillä muillakin puilla kanavia? Kaikilla. Mun täytyisi myös perustaa kanava, jossa opettaisin menkää siivoamaan. Menkää nyt tutustumaan siihen videospaceen ja sitten sen ympärillä olevien tuotteisiin, niin hyvä tulee. Näin on. On videospace. Mutta ei. Ei meni huonoja.